Kuusniemen Tuomas tässä, moi, ja tervetuloa Ropehiiren koloon. Mulla on kerrankin luonnonvaloa, niin mä päätin kuvata. Video, jonka mä oon kuvannut itse asiassa parin kertaan. Ekalla kerralla meni, audio meni pilalle, koska mä unohin kytkeä mikrofonin tuohon laitteeseen. Ja toisella kerralla se meni höpineksi, siis tää on kolotila. Tämä on kolotila ja niin kuin on höpinä video, mutta joskus höpisyttää liikaa. Tai sitten mä vaan haluan tehdä jotain helppoa, kun on luonnon valoa. Ja syy, miksi mä teen tämän, on se, että 100 tilaajaa meni rikki tuossa pari viikkoa sitten. Siis mä en oikeastaan hoksannut sitä heti, ja mä oon niin kuin viivyttänyt tätä, että mä en julkaisisin mitään tähän asiaan liittyen, koska se saattaa niin kuin dipata sen alle aika helposti. Että on hyvä olla pikkasen sitä niin kuin varaa liikahtaa. Siinä on myös, että mä en ole varma, milloin se raja ylittyy, että mä en tarkkaile YouTuben analytiikkaa juurikaan. Mä en hirveästi käy edes Ropehiiren kolo-kanavalla. Mä välillä tsekkaan, että onko viestejä tai onko kommentteja tullut, mutta mä välttelen sitä analytiikkaa. Siis YouTubehan koittaa heittää kaikenlaista tietoa siitä, että miten kanavaa seurataan. Siellä on hienoja käyriä ja käppyröitä siitä, että mitä videota on katsottu, milloin on katsottu, kuinka pitkään on katsottu, jne. Ja siis nehän on sinällään niin kuin ihan kiehtovia tietoja tavallaan. Ne, siis mua, niin kuin mediakäyttäytyminen kiehtoo mua asiana. Mutta mä sen takia aktiivisesti välttelen niitä käppyröitä, että kun se kiehtoo mua ja sitten mä oon semmoinen niin kuin pelihenkinen optimoiva ihminen, niin mä alkaisin helposti pelaamaan niitä käppyröitä. Mä alkaisin niin kuin maksimoimaan sitä niin kuin näkyvyyttä ja tämmöistä, tai mä alkaisin ajattelemaan sitä huomattavasti enemmän kuin mä ajattelen nytten, ja se ei olisi tämän kanavan kannalta hyödyllistä, koska tämä kanava on sitä, että mä harrastan tämmöistä roolipeli-itseterapiaa tämän kameran ja mikin kanssa, ja se idea on just se, että mä teen silloin, kun huvittaa, mitä mua huvittaa, ja mä teen sen mahdollisimman helpolla. Ja jos mä alan sitten miettimään sitä, että miten mä voisin maksimoida kanavan vaikutusvallan, niin se menisi vähän mönkään. Se ei olisi enää semmoinen asia, joka helpottaa stressiä, joka niin kuin auttaa ylläpitämään mielenterveyttä, joka olisi lähtökohtaisesti nautinnollista. Siitä tulisi bisnestä, siitä tulisi työtä. Ja en mä halua, että tästä tulee työtä. Ei. Koska siis, jos nyt käy niin, että multa katoaa kaikki tilaajat ja kaikki katsojat, ja kukaan ei enää välitä, ja algoritmi unohtaa mut kokonaan, niin se ei varsinaisesti muuttaisi mun elämää. Koska se on tämä prosessi tässä, mitä mä juuri teen, eli mä puhun kameralle, on se, mitä varten tämä kanava on. Ja silloin se sisältökin kärsisi. Että tämä juttu, mitä mä tässä teen, se ei muutu, vaikka te kaikki katoaisitte sieltä yhtäkkiä. Toivottavasti et katoa, koska se on kiva, että teitä on siellä, mutta mä tekisin tätä joka tapauksessa. Ja kun mun tämä malli on hyvin spontaani, että mä höpisen kameralle menemään ja sitten vaan editoin sitä pikkusen, niin kuin korjaan ääntä, jos siellä on joku kömmähdys tai semmoinen, että mun on pitänyt aloittaa lause alusta tai jotain muuta, niin sitten mä niin kuin nipsasen semmoiset pätkät pois sieltä, koska ne ei ole hirveän mielenkiintoista seurattavaa ja ne ei liity siihen asiaan varsinaisesti. Mikä tietenkin tarkoittaa sitä, että mulla on huomattava määrä blooperimateriaalia, siis semmoista niin kuin mokakokoelmaa löytyy. Mä oon miettinyt, että jossakin vaiheessa, kun oikein innostun, niin sitten mä editoin niistä jonkinlaisen jutun. Mä mietin vähän sitä, että jos mä editoisin sen tätä, juhlistaakseni tätä, että on 100
tilaajaa, jonka ansiosta mulla on nyt niin kuin custom urli. Se on nyt youtube.com/c/ropehiirenkolo, mikä helpottaa kyllä huomattavasti. Mutta niin, että mä tekisin tämmöisen blooper reelin, mutta no, se vaatii editointia, ja editointi on mun vähiten lempihommaa tässä jutussa, että sikäli mä niin kun pidän noppaturistriimeistä esimerkiksi, että siinä kun kamera pyörii, se on livenä, sitä ei voi korjata. Se vaan menee sellaisenaan nettiin, ja tadaa, tuotantoarvot on juuri sitä, mitä ne on, ja mulle se kelpaa mainiosti. Siis onneksi noppatuurin puolella sitten on niin kuin päteviä ihmisiä, jotka voi katsoa sitä analytiikkaa ja joilla on editointitaitoa ja editointiintoa ja niin kuin silmää grafiikalle ja muuta tämmöistä juttua, mitkä ei ole varsinaisesti mun ylimpiä lemppareita tai ainakaan vahvuusalueita. Niin kuin joku noppatuuri esimerkiksi, joka on, se on käytännössä nuorisotyötä, niin siinä se analytiikan katsominen on oikeasti merkittävä, koska sen on tarkoitus olla tavallaan yhteiskunnallisesti vaikuttavaa, että sen on tarkoitus esitellä harrastusta, ja sikäli kun se on yhdistyksen toimintaa, sen on tarkoitus sitten saada se näkyvyys aikaiseksi, ja siihen se analytiikka on tosi hyödyllinen. Todettakoon kyllä tässä samalla, että siis analytiikkahan palvelee YouTubea, ei tekijää. Se, että tekijä hyötyy siitä jotain, on ihan vaan vahinko. tai niin. Tekijä hyötyy siitä YouTuben ehdoilla. Ne kaikki käppyrät ja tämmöiset on tehty optimoimaan YouTuben mainonta-arvo. Ja siinä kaikki. Se, että mitä parempi näkyvyys ja mitä enemmän katsojia kanavalla on, niin no, se vaan nyt sattuu nostamaan YouTuben mainonta-arvo, mikä on silleen aiheuttaa epäilyksiä musta niiden käppyröiden suhteen. Koska tilastoille ja käppyröille voi tehdä tosi jänniä juttuja ilman, että varsinaisesti vääristelee, ilman, että muuttaa sitä dataa, vaan että muuttaa niitä mittareita. Muuttaa sitä, että miltä se näyttää ruudulla. Se on se, millä voi manipuloida tilastoja. Tilastomatematiikka ei ole mun lempiaiheita, mutta se oli hyvin valaisevaa, kun mä Jyväskylän psykologian oppiaineeseen pyrin aikanaan parinkin otteeseen. Ja no, tilastomatematiikan takia en päässyt, mutta se lukeminen oli hyvin, hyvin valaisevaa. Joo, mä niin kuin koitan välttää sitä, että tästä tulisi peli tai työ. Koska siis ei olisi mitään järkeä lähteä tämmöisellä materiaalilla tai tällä aihepiirillä kaupalliseksi toimijaksi. Koska ei suurta yleisöä kiinnosta muiden harrastukset välttämättä niin paljon, että alkaa seuraamaan jotakin tyyppiä, joka höpisee siitä spontaanisti, mikä tarkoittaa sitten sitä, että mä höpisen monesti sillä tavalla, että se ei välttämättä avaudu aloittelijalle tai ummikolle. Ja se ei ole silleen niin kuin suuren yleisen kannalta hyvä juttu. Palvelee mun mielestä hyvin varsinkin mua, mutta myös niin kuin ihmisiä, jotka on jo harrastuksessa ja jotka haluaa niin kuin hioa sitä juttua enemmän, haluaa niin kuin vinkkejä harrastukseen, niin siihen mun tyyli mielestäni sopii aika hyvin, että hyvin henkilökohtainen ja pohtiva ja semmoinen niin kuin pureutuva. Mutta joo, ei tällä niin kuin rahoiksi lyö. YouTube-jutuilla ei yleisesti ottaen lyö rahoiksi. Se on todella, todella, todella iso se trafiikkivaatimus siellä, että siis niin paljon pitäisi olla, pitäisi julkaista niin tiheään, niin pitkiä videoita, joita pitäisi katsoa tarpeeksi moneen ja mahdollisimman monen tilata ja
se raha, mitä mainonnasta voi saada, on ihan pikkuriikkinen. Että jos on satoja tuhansia seuraajia, niin sitten saattaa saada. Silloin se tuntuu jossain. Mutta ei näillä rahkeilla. Mä oon vähän, siis Patreon tai tämmönen olisi sikäli kiva, että sillä välttyisi teknisiltä haasteilta, jos olisi niin kuin sopivammat laitteet. Mutta jos mä alan Patreonissa sitten Patreonin kautta rahoittamaan tätä hommaa, niin sitten musta tulisi tilivelvollinen mun rahoittajille. Mikä sekin on vähän, että Patreonissa yleisesti ottaen se ideahan olisi se, että jos sä et tykkää tämän tyypin matsusta, niin älä lahjota enää sille. Mikä on ihan jees, se on ihan hyvä juttu. Mutta on vähän epäileväinen tämän asian suhteen, että miten se toimisi mulle. Kun tämä on yhden hengen projekti, niin sitten siitä voi tulla työnomaista meininkiä. Noppaturillahan se olisi eri homma, kun on useampi tyyppi tekemässä asioita, niin se työtaakka jakautuu tasaisemmin ja muuta semmoista. Ja kun mä pystyn loppujen lopuksi tekemään tälläkin setupilla ihan hyvin, ei tässä ole mitään varsinaista vikaa. Se, mikä mua oikeastaan tässä häiritti, on vaan se, että mä oon sidottu tähän läppäriin, koska mulla on webbikamera ja mikki. Ja tämä asetelma ei liiku helposti. Tämä pitää olla pöydän päällä ja sitten pitää olla valaistusta. Ja kun tätä ei voi liikuttaa, niin sitä valaistusta ei voi valita hirveän hyvin. Onneksi nyt päivät alkaa pitenemään, joten mä saan tätä luonnonvaloa. Tekisi mulle muutenkin hyvää. Mutta niin kuin kuvaamisen kannalta erityisen kätevää. Koska on vaan sille ikkunan ääressä. Mutta olisi silleen kätevä, jos olisi joku soveltuva järkkäri, jolla voisi kuvata näitä hommia. Mutta aina voisi niinku parantaa, ja aina on se kunnianhimo olemassa, että voisi tehdä asioita paremmin. Kuten se analytiikkakin, tai analytiikan kyttääminen voisi vähän sitä. Mutta siinä on se sudenkuoppa, että sitten ottaa asia liian vakavasti. Joo, mä otan roolipelit jo liian vakavasti, niin sitten se, että mä ottaisin roolipeli tubettamisen liian vakavasti, niin se olisi jo traagista. Mutta on perinteistä, että 100 tilaajan kohdalla tämmöisessä, niin kuin, että se on merkkipaalu ja siinä pitäisi niin kuin olla jonkinlainen special event tätä varten. Mutta mä en oikein tiedä, mikä se olisi. Koska mulla ei hajua siitä, että mitä te oikeastaan haluaisitte, mikä poikkeaa mun normisisällöstä. Semmoisia niin juttuja, mitä mä voisin tehdä, olisi vaikka joku niin kuin kyselyyn vastaamisstriimi tai jotain semmoista. Se voisi olla ihan, se olisi mulle luontainen juttu. Mä tykkään semmoisesta hommasta. Mä tykkään AD6:sta, eli ajankohtaisesta D6:sesta noppatuurissa hirveästi. Ja tämä kanava on niin kuin käytännössä spin-offi siitä, että mä oon miettinyt jo vuosikausia sitä, että tekisi jotain tube-juttua, että höpisisi kameralle näistä asioista niin kuin käytännössä terapian nimissä. Mutta sitten mulla ei ollut niitä teknisiä taitoja ja valmiuksia tehdä näitä videoita ennen kuin noppatuuri. Että siinä sitten oppi, että miten hommia hoidetaan. Niin. Huomattava edistysaskel. Mutta siis semmoinen juttelustriimi voisi olla ihan kiva. Musta olisi kiva tehdä se. Se, että onko siellä ketään, on sitten toinen asia. Että jos siellä ei ole ketään, niin ei sitä hyvää tehdäkään. Että sitten mä möllöttäisin vaan koneen ääressä silleen tunteroisen ja
höpisisin jotakin. Ei mielenkiintoista mahdollista katsottavaa. Joo. Kertokaa ihmeessä, jos on jotain ideaa mielessä. Se blooper reel tulee jossakin vaiheessa, jos tulee. Se vaatii työtä, niin mä en lupaa mitään. Mulla on aivan hirvittävän paljon kaikkia härdellejä. Mun piti eilen olla... Mun oli tarkoitus olla eilen mitä kolmessa paikassa yhtä aikaa. Tai olisi niin kuin ollut hyvä ja olisin halunnut olla kolmessa paikassa yhtä aikaa, mutta ei voinut. Koska fyysiset rajoitteet ja muut tämmöiset pöljät jutut. No, nyt on tässä ajassa, tässä paikassa, ja itse asiassa mun pitää alkaa valmistautumaan Noppatuurin Kaupungin Varjot-striimiin juuri tässä näin. Niin alanpas tekemään sitä. Heittäkää vinkkiä tonne niin kuin tämmöisistä ekstra jutuista tonne kommentteihin, tai voitte ottaa yhteyttä Discordissa. Mä oon Suomen roolipeliseuran ja Eserspyn ja Kryon palvelimilla nyt ainakin. Ja tuolta löytyy linkit ja tunnukset ja kaikki tämmöiset tuolta kuvauksesta. Instagramissakin voi silleen heittää juttua. Mä en ole varma, että tuleeko ne mulle ilmoituksena perille, jos mulle lähettää yksityisviestin, koska ei kukaan ikinä lähetä yksityisviestejä Instagramissa. Niin. Ei mitään hajua siitä. Twitter-tili mulla on, mutta mä en ole käyttänyt sitä pitkään aikaan, koska se ei ole silleen juttu. Ja mulla on paljon hampaankolossa Twitterin kohdalla muutenkin. En ala siihen menemään sen enempää. Mutta pitemmittä höpinöittä, pelin henki olkoon kanssa.